No niin, Jeri, näytähän kunnon mallia. Oi vitu avuton paska. Noin. Sä oot ruiskinut jo ilmaan, kun se paska yllä sinne perseeseen. Suihinko se meinaat työntää sille? Työnnä korvaa sille. Korvaa sen nussit sitä sitten. Eri. Vähän sä oot tyhy. Maha mällissä. Sulla on maha ihan mällissä, sä oot ittees ruikkinut päälle. Kato, toinen jäi tuonne kattelee ja oottelee, että ei sinusta ollut mihinkään. Nyt se tulee taas sulle tarjoamaan perstä. Ruikki itsellensä suuhunkin sitä mälliä, kun se rupesi justiin nuoleen sitä. Tulee sotkusa jo. Eri ei sitä suuhun najassa. Tää mullakin vituuttaisiko pillunoko äisäkkä yllässä. Kato sinne se meni, kato, oottele. Kuutamon juoksua. No niin, Jeri, nyt näytä sille. Näytä sille. No niin, vanhus, anna mennä. Ehkä yllä. Vuoron perään kintut nousee ylös. Vähän vituttais. Oho, ihan. No niin, ei. Nyt ei munaa seiso sitten. Vittu se on eri paska.